Oot yhtä aito räppäri ku taikuri Chris Angeli. Ja haluun heti alkuun sanoa koko maailmalle, et mä en aloittanut tätä tällä kertaa, mut mä teen tästä kyllä loppu taas. Ja tää on se, mitä tulevaisuudessa monen adoptoitu lapsi tulee kysyä joka ilta. Kerro lisää menneistä isin, siitä kun iso isä räppäsi. Poika kato Macmanen rikseristi, näet kenet komeeta kahdesta pieksiin. Sille on syy, miksi näytit jo lapsen kammottavalta. Sun synnytettiin saunassa 3. asteen palo. Vamma kätilö sekoitti napanuora, siitos piuhaa. Se leikattu säikätti, huutos pudotti sut kiukalle. Tänä päivän ootkin on niin vanha, et lisännyt. Ja muiden lasvast ikä niin, et sua kutsuu isäks nyt. Ja kuuli huhu, et ku olit sen rannalla. Aktivisti työnsi takas sut mereen, kun näytit valalta. Ja et seksi sunka kuntopallo liikaa. Muija skipe suutele sua laittamalla tikkaat. Ei sun vara puhu BR-nisesti sun testi teot. Se joka vaipan välistä pippeli tunkee. Huot et sä vedät dissajasi alas nielustas. Mä taas on joka se jätti sun kurkuspalan kierukas. Sun K18 keikalla kädet ilmas, niitä on 3. Nää salaikäiset fanis on pihalla. Vittun pelle, milloin mä tein saladissejä, kun itse teti 10 ja ettes vittu nimellä. Ja uskallat mä pistä dissis ir-galleriaa. Tiedät, et mun fanit liian vanhoi käyttää sitä palvelunta. Enkä ees alennut mene pajasi kohti nää, kun ollaan teijät molemmat. Jumala vetää kotiin päin, mun mukaan vetäminen tähän oli kaikki kornet vaan seksuaaliseen vammaisen vertauksin kometast. Ja sun videot on muutenkin niin luttu, siinä ois supersokerit ja pät puettu mut siis sukiksi. Aino kerta kun huusi Örjöistä jumalauta, kun kävi tämsemanen.tk nettikaupassa. Lisää menneistä isi, ota viimeinen kerta ja mainitset mun nimen missään sun biisisi. Todella kato Macmanen mikseristi, näet kenet komeeta kahdesta biisiksi. Se on paremmin sun kaikki 3 versiä yhteensä, sit kun iso isä räppäsi. Poika kato Macmanen mikseristi, näet kenet komeeta kahdesta biisiksi. Kometta! Kasvata munat.